Pirsa nyt vähän aikaa päivällä. Ja Kallion kaupunginosassa. Tännehän se kuuluu. Joko se nyt alako se, mikä viikko se on. Hetkinen, mikä se, Kallio kukkii vai? On se nyt alkanut jo? Se näyttää siltä. Tää on hyvää musaa. Joo, ok. Niin. Se on vähän kuin Jimi Hendrix vissiin tää kaveri. Muistaaks te Jimi Hendrixin? Mikä? Tää on videokamera. Et ei oo Kalliolehti. No nää on kyllä hyviä tyyppiä. Kannattaa ilmata. Kyllä. Eihän täällä mököttäviä ihmisiä tarvita. Ei todella. Ei mököttä, on iloinen. Pitää olla iloinen. Vaikka olisikin luuranko vai? Vai mikä se? Tää kuule mököttävät ihmiset, kamalia. Niin, ja kateelliset, jumalauta. Se ei parane pillereilläkään. Joku muu tauti vielä paranee, mut kateus ei parane koskaan. Se on totta. Niin. Nää ei varmaan ole kateellisia keskenään. That it would be untrue.